Tervehdys Kaupin Pesäpallopyhätöstä! Kaudella 2018 punainen lanka hyväntekeväisyydessämme on lasten ja nuorten hyvinvoinnin kehittäminen. Jo aiemmin tällä kaudella keräsimme lipaskeräyksellä Tampereen Ice Hearts-ryhmien toimintaan mukavan potin ja heinäkuussa teemme jälleen hyvää yhdessä. Sunnuntaina 8. heinäkuuta pelaamme hyväntekeväisyyttä Tampereen nuorisopsykiatrian poliklinikalle. Rahat menevät kohteeseen Tampereen lastenklinikan tuki kautta. Mukaan tekemään hyvää ja hoitamaan yrityksesi yhteiskuntavastuuta pääset lahjoittamalla tähän projektiin 280 euroa. Yrityksesi on näin mukana ottelun ennakko- ja jälkimarkkinoinnissa sähköisissä medioissamme. Ennen peliä, netissä ja sosiaalisen median nostoissa sekä tapahtuman ennakkovideolla. Pelin jälkeen, kaupin pesistadionille tulevassa kiitoskyltissä sekä pelin otteluvideolla. Ennakkomyynnin tuotosta ohjataan puolet suoraan kohteelle, puolet jää seuralle tapahtuman järjestelykuluihin. Tavoitteemme on tällä hyväntekeväisyyskampanjalla kerätä kohteelle 5000 euron potti. Ottelutapahtuman ostetuista aikuisten lipuista Mansa PP lahjoittaa puolet hyväntekeväisyyteen. Itse ottelussa järjestetään myös lipaskeräyskohteen hyväksi. Tuetaan yhdessä tulevaisuuden kasvua.